FB-blogin tekeminen. Hyvin monesti on tarpeen käyttää samanlaista toiminnetta yhdessä ohjelmassa tai projektissa useampaan kertaan. Ja monesti käy sillä tavalla, että projektista toiseenkin samantyyppiset toiminteet toistuu uudestaan ja uudestaan, niin silloin kannattaa harkita tuollaisen FB-blogin tai FC funktion tekemistä. Sanotaan vaikka esimerkiksi kaksiasentoinen venttili, siis tämmöinen on-off-tyyppinen venttili, joka tyypillisesti on magneettiventtilillä ohjattu toimilaite. Niin. Sitä ajetaan kiinni taikka auki, sitä ei pysäytetä väliasentoa. Ja sitten kenties sille olisi hyvä tehdä aikavalvonta vielä lisäksi, että jos ei ajoissa me aukirajalle tai kiinnirajalle, niin siitä tehdään hälytys. Niin se on hyvin semmoinen tyypillinen toimilaita monessakin projektissa, tämmöisessä prosessipuoliprojektissa. Niin, semmoiselle voisi kannattaa tehdä sitten joku valmis paketti, jota sitten voi käyttää eri kohdissa ohjelmaa ja eri projekteissakin vielä. Tämmöisen blogia voi ladata sitten itselleen tuonne kirjastoon, eli tämä on tämmöinen kuin Libraries-välilehti, mihin näitä blokkeja voi sitten kerätä ja niitä voi kuljettaa niin projektista toiseen ja lisätä sitten uusiin projekteihin tämmöisiä blokkeja. Mutta pelkästään jos yhdessäkin projektissa niin on useampaan kertaan käytetty samaa tämmöistä ohjelmarakennetta, niin silloin kannattaa harkita, että olisiko tämmöinen FC- tai FB-tyyppinen ratkaisu olla siihen sopiva. Ja mä nyt näytän tämmöisen FB-blogin tekemisen ja miten se sitten otetaan projektissa käyttöön. Tämä on ohjelmablokki, eli tulee tämän program boxi alle. Add new block, eli ruvetaan luomaan uutta blokkia. Tuplatsekki siitä. Ja täällähän nyt oli nämä vaihtoehdot, on organization block, jota me ollaan tähän mennessä käytetty. Sitten on function block ja function. Ja mikä ero tällä function blockilla ja functionilla on, niin kuin tuolla sanotaan, functions are code blocks or subroutines without dedicated memory. Eli ne on semmoisia ohjelmablohkoja, joilla ei ole erillistä muistia. Ja mitä se muisti taas tässä yhteydessä tarkoittaa? Tarkoittaa sitä, että jos sen sovelluksen pitää suorituskierrosta toiseen muistaa jotakin asioita edellisiltä suorituskierroksilta, niin silloin tarvitaan sille blokille omistettua muistia. Eli tämä FC toimii sillä tavalla, että jos siellä on joku monimutkaisempi päättely, ohjelmarakenne, jota tarvitsee monta kertaa, niin tämä FC pystyy semmoisen päättelyn vielä tekemään. Eli kun on tulosignaaleja, fyysisiä tuloja tai apumuistipaikkoja, joiden perusteella tehdään päätelmiä ja sitten asetellaan jotakin apumuistipaikkoja tai fyysisiä lähtöjä niin tiettyihin asentoihin, niin tämä FC sopii siihen. Että joka kerta niin tehdään se päätelmä aina uudestaan. Mutta nyt esimerkiksi tässä tapauksessa, kun mä meinaan tehdä semmoisen kaksiasentoisen toimilaitteen ohjauslohkon, johon tulee aikavalvonta, eli kulkuaikavalvonta, että jos annetaan vaikka auki ohjauskäsky, niin se mittaa, tarkkailee, että aukeeko se venttiili, eli tuleeko se toimilaite aukirajalle jonkun tietyn ajan kuluessa, niin sen ajan mittaamiseksi pitää muistaa, että miten pitkään sitä onkaan tähän mennessä pidetty sitä aukeohjausta päällä. Ja sitten kun se aika tulee täyteen, niin sen jälkeen napsastaa hälytys päälle. Niin se vaatii nyt sen kyseiselle aliohjelmalle tai lohkolle omistetun muistiin. Eli function blockia käytetään silloin. Function blocks are code blocks that store their values permanently in instance data blocks, so that they remain available after the block has been executed. Eli toimilohkot on semmoisia ohjelmalohkoja, jotka tallettaa arvojaan pysyvästi tämmöisiin suorituskohtaisiin datablokkeihin, instanssikohtaisiin datablokkeisiin. Tämä instanssi tarkoittaa sitä, että aina siellä teidän sovelluksessa, sanotaan vaikka OB1, kun te kutsutte tätä jotakin tiettyä FB:tä, te olette tehneet jonkun FB:n,
vaikka sen kaksiasentoisen toimilaitteen ohjaus FP. Ja teillä on kolme semmoista kahteen asentoon ajattavaa toimilaidetta, semmoista samanlaista, joilla on kullakin tietenkin omat tulot ja omat lähdöt, eli omat rajakytkimet ja omat ohjauslähdöt. Niin. Ja te kolme kertaa kudutte siellä OP-ohjelmassa tätä lohkoa, jokaiselle venttiilille erikseen yhden kerran. Niistä kutakin kutsumiskertaa sanotaan instanssiksi. Eli te teette silloin tästä FPstä kolme instanssia siihen teidän OP1. Ja jokaista instanssia kohti niin pitää sitten olla muistia, jotta se blokki muistaisi aina, että paljonko sitä olikaan sitä aikaa jäljellä ennen kuin ruvetaan hälyttää vaikkapa auki suunnan valvonta-ajasta. Eli FC passaa semmoiseen, missä ei tarvitse se ohjelman muistaa mitään, mitä aikaisemmilla suorituskierroksilla on tapahtunut, vaan se aina niin päättelee sen koko homman uudestaan. Siis se ohjelman suoritus perustuu ihan vaan niihin tietoihin, mitä on olemassa just sillä hetkellä fyysisissä tuloissa tai avumuistipaikoissa. Mutta FP tarvitaan, kun pitäisi pitää suorituskierrosten yli muistissa jotakin. Ja nyt tarvitaan tämä FP. Ja kielivalinnan voi tehdä täällä. Voi valita minkä tahansa taas näistä kolmesta kielestä. SCL on aika houkutteleva tässä suhteessa, kun hyvin usein tämmöinen FP halutaan tehdä mahdollisimman suppeeseen muotoon sen takia, että se on helposti hallittavissa, jos sen tarvitsee myöhemmin tehdä muutoksia, koska ne muutokset vaikuttaa sitten niin moneen paikkaan, kun sitä FP käytetään monessa paikassa. Mutta ei ole ollenkaan pakko käyttää, vaan nyt esimerkiksi tässä esimerkissä niin mä käytän FPD:tä, eli toimilohko. Ja sitten numerointi, mä oon ottava automaattisen numeroinnin päällä, niin se aloittaa FP1. Ihan passaa, se ei ole mitään syötä, mikä takia mä käytän sieltä ei muuta. Ja niin mä annan tälle, siis kaksiasentoinen toimilaiteohjaus, mä annan tälle tämmöisen nimen kuin MGV, niin kuin magneettiventtiili. Prosessipuolella varsinkin käytetään paljon tämmöisiä mankkuventtiileitä, eli magneettiventtiileitä, niin ohjaamaan paine ilma syöttöä joillekin isommille toimilaitteille, jotka sitten ohjautuu sille paineilmaenergialla. Ja mankkuventtiili on tyypillisesti just semmoinen, että sillä on kaksi tilaa, joihin se menee, eli täysin kiinni tai täysin auki. Okei, mutta sehän nyt voi olla mikä vaan, mikä teidän mielestä kuvaa sitä teidän blokkia sitten parhaiten. Ja aina olla tuon Add New and Open rastin ruudussa, niin se avaa sitten saman tien, kun mä klikkaan tuosta OKista. Ja tuonne tuli nyt se MGV FP1, ja tässä näkyy se MGV FP1 ohjelma-alue. Pistän tuon tuosta pienemmäksi nyt, että tässä on vähän paremmin näkyviä asioita. No, tämä on hyvin paljon samanlaista tämä ohjelmointi kuin joku OB1 tehtävä normaali ohjelma, mutta semmoinen ero tässä nyt on, että kun me ollaan tekemässä siis sitä instanssia, instanssipohjaa tähän nyt, eli semmoista ohjelmapohjaa, jota voidaan kuttua sitten eri tuloilla ja eri lähdöillä, sen OB1 sisällä, vaikkapa se voi olla muuallakin kuin OB1 se kutsu. Saa olla vaikka OB1 sisällä sitä samaa blokkia nyt kutsuttaisiin kolme kertaa. Meillä pitää olla joku mekanismi, jolla tämä FP-blokki saa nyt sitten aina kunkin kolmen kutsuntakerran sisällä ne oikeat rajatiedot, töönsä oikeat viiveiden tilat käyttöönsä, ja sitten, että se osaisi ohjata oikeita fyysisiä lähtöjä. Eli ne tulot ja lähdöthän vaihtuu aina sen mukaan, että mikä niistä kolmesta, tässä esimerkiksi kolmesta instanssista on kysymys. Eli me ei voida sitoa tämän FPn tuloja ja lähtöjä kiinteästi mihinkään esimerkiksi vaikka fyysisiin tuloihin ja fyysisiin lähtöihin, eikä oikein apumuistipaikkatuloihin, siis apumuistipaikkoihinkaan, koska nekin olisi sitten kiinteitä osoitteita. Vaan täällä FPssä on käytössä tämmöinen erilainen mekanismi. Täällä on täällä yläosassa, tämä ohjelma-alueen yläpuolella, niin on tämmöinen parametrialue, jota voidaan tästä laajentaa isommaksi ja pienemmäksi.
niin täällä määritellään nyt tämän FP-blokin tulot, lähdöt, sitten semmoiset otukset, jotka toimii sekä tulona eli lähtöinä, sitten on tämmöisiä staattisia asioita, temppejä ja konstantteja. Nämä tempit ja konstantit on samantyyppisiä kuin siellä OP-blokissakin on. Eli tempit on muistipaikkoja, jotka aina suorituskerroksen sisällä niin on tämmöisiä apumuistipaikkoja, ja näiden välityksellä voidaan niin kuin tietoa välittää tämä FP-blokin sisällä aina kullakin suorituskierroksella. Se ohjelma pystyy muuttamaan näiden temppimuuttujien sisältöä ja pystyy lukemaan niitä. Ja konstantit taas sitten on vakioita, eli niitä ohjelma ei pysty muuttamaan. Statiikka on sitten vähän erilainen juttu, mutta katsotaan se hetken päästä. Mutta nämä inputit, outputit ja inoutit, niin nämä on niin kuin olennaisia tässä asiassa. Näitä tarvitaan käytännössä aina. Inputit siis on semmoisia, jotka on tämän FP-blokin kannalta tuloja. Eli esimerkiksi ne toimilaitteen rajatiedot, kiinniraja ja aukiraja, niin ne on nyt tämän FP-blokin kannalta myöskin tuloja. Sitten ne ohjauslähdöt, joilla venttiiliä sitten oikeasti ohjataan, eli joka tila viedään sinne fyysiseen lähtöön, kuu, jotakin, piste jotakin, niin ne on sitten tämä FP-blokin täällä outputeissa määritelty. Sitten on joitakin semmoisia parametreja, mitä me halutaan tänne FP-blokkiin kirjoittaa, mutta me halutaan myöskin sitten lukea niitä ulospäin, niitä tietoja, niin ne määritellään tämän in-outtein. Eli tämä FP-blokki lukee itse näitä in-tietoja, näitä in-out-tietoja, mutta se pystyy myöskin kirjoittamaan niin. Inputit on semmoisia, että se pystyy vain lukemaan niitä. Outputit on semmoisia, että se pystyy vain kirjoittamaan niin. Inoutit on semmoisia, että pystyy sekä lukemaan että kirjoittamaan. Joo, ja nyt sitten jos tehdään ensiksi semmoinen simppeli versio, jossa ei sitä aikavalvontaa vielä ole, niin. Tänne määritellään nuo inputit. Ja ne olisi nyt niitä rajatietoja. Ja nyt on näppärä niin käyttää täällä tämmöisiä nimeyssääntöjä, että jos teillä on inputti kyseessä, niin pistätte siihen i-kirjaimen eteen, pikkuinen i-kirjaimen siitä, että tämä on inputti. Ja sen jälkeen joku kuvaava nimi. Positiotunnuksiahan näille ei anneta. Eli vaikka tällä projektissa olisi käytössä positiotunnukset, niin niitä positiotunnuksia ei sotketa tänne, koska nämähän on tämmöisiä, voisiko sanoa, geneerisiä nimiä, jotka toimii täällä tämän F-blokin sisällä. Ja sitten kun tämä blokki vetää sitä sinne vaikkapa OB1 sisään, niin te kytkette näihin inputteihin ne oikeat fyysiset tulot, joilla sitten on mielellään oltava positiotunnus. Okei. No niin, tässä oli tarkoitus tulla esimerkiksi vaikka aukiraja. Aukiraja. Se on boolean tyyppinen. Oletusarvo näyttää olevan false, passaa hyvin. Sitten retain, eli jääkö tämä pysyväsi muisti, jos sähkökatko käy, ei tarvitse jäädä. No me jätän semmoiseksi kun ne on ollut, en koske noihin. Kommentiksi laitetaan, että tämä on, on toimilaitteen auki raja. Sitten olisi toinen raja. Tämä juttu olisi puolean tyyppinen. Tämä on sitten toimilaitteen kiinni raja ja kieltä on se oikein tullut. No, pistän noita vähän kapeammaksi, niin saan näkyviin kenties kaikki kerralla. No niin, nyt taitaa jo riittää. Mitäs muita tuloja siinä nyt on? No jollakin tavallahan teidän pitää pystyä antamaan käsky tälle toimilaitteelle, että pitääkö se mennä kiinni vai auki. Ja mä nyt tässä käytän semmoista tapaa, että tässä on yksi bitti, jolla se
laite on hyvä kiinnittää auki. Eli tämä on niin kuin, vaikka sekvenssistä tulee vaikka käsky esimerkiksi, että minäpäs nyt toimilaite auki rialle tai minäpäs nyt toimilaite kiinni rialle. Eli tämä on inputti ja mä pistän tähän vielä, että kiinni, auki. Taas niin kuin ohjaus. Nolla tarkoittaa, että leipäs vikutin kiinni. Ykkönen tarkoittaa, että leipäs vikutin auki. Haluaisin lisätä loppuun vielä, että ohjaus. Tarviiko sinne muita käskyjä tai tuloja? Ei näin käskyjä, kaikki on vaan tuloja. No jospa ne nuori itse. Sitten mitä lähtöjä tällä on, niin ainakin on niin output ensiksi ja sitten kun oli nuo rajatiedot, otetaan vähän isommaksi. Auki reali ensin. Eli auki, ohjaus, uudan tyyppinen, ja tämä olisi ohjaus lähtö auki suuntaan. Sitten sama offensive kiinni suuntaan. Oli pastia ja noinikka. Näin tuli sitten, kun tämä FB1 vetää sinne OB1 esimerkiksi, niin näihin kytketään sitten ne fyysiset lähdöt, jotka ohjaa sen toimilaitteen auki ja kiinni suuntaan. Sitten in-outtia ei taita nyt tällä kertaa tarvita. Statiikkia ei taita nyt tällä kertaa tarvita. Katsotaan tuolta muuten, täällä on helpistä luettavissa nyt sitten myöskin tämän tätä sanotaan block interfaceista, tai mitä me ollaan nyt täyttämässä, niin käydäänpä kurkkaamassa, mitä tuossa statiikista sanotaan esimerkiksi täällä helpissä. Tuossa. Temporary local data oli se väliaikainen tieto, jota se ohjelma pystyy itse lukemaan ja kirjoittamaan, mutta se ei jää minnekään muistiin. Se on niin kuin sen yhden suorituskerroksen sisällä oleva data. Ja sitten static local data, niin tämä nyt on siinä mielessä erilainen kuin tuo temporary local data, että tags that are used for storage of static intermediate results in the instance data block. Eikä nyt täällä tulee tämä instance data block -termi esiin. Ja tämä instance, jos muistatte vielä, viittaa siihen, että kun me käytetään yhtä FBtä useamman kerran siellä sovelluksessa, vaikkapa OB1 sisällä, niin kukin niistä käyttökerroista niin on niin yksi instanssi. Eli jos meillä olisi vaikka kolme venttiiliä, V200, V201 ja V202, niin jokaista venttiiliä varten me tehdään tuosta FB-blokista yksi instanssi. Eli meillä tulee kolme instanssia tästä FBstä. Ja nyt näihin static local data-tyyppisiin block interface, eli blokin liityntä osion priveihin, niin me voidaan liittää semmoisia signaaleita, jotka talletetaan aina suorituskerrasta toiseen, niin sinne kunkin instanssin datablokkiin. Eli tämä on nyt se muisti, tämä instance data block on se muisti, jossa pidetään tallessa suorituskerroksesta toiseen, niin nimenomaan kuhunkin FBn instanssiin liittyviä asioita. No, se tulee tuossa vähän ajan päästä, kun otetaan se kulkuaikavalvonta sinne mukaan, niin me käytetään sitten näitä tallettamaan nimenomaan se kulkuaikavalvonta aika sinne datablokkiin. No sitten constant, nämä olivat niitä vakioita niin kuin siellä OB-lohkossakin, kun esimerkiksi
vaikka me kun valvonta-aika olisi vakio, niin voidaan tallentaa se tuonne Konstantin. Konstantin on siis täällä blogin sisällä oleva muistipaikka, jota se itse blokki ei voi niin kuin ohjelmallisesti muuttaa. Ennen niin kuin tapa antaa symbolinen nimi jollekin lukuarvolle, jotta sitä voidaan sitten käyttää sillä ohjelman sisällä. Eli tämä temp-tyyppinen oli semmoinen, mitä ohjelma pystyy siellä blokin sisällä muuttamaan. Konstantti on semmoinen, mitä se ei pysty muuttamaan. Statiikka on semmoinen, mitä se blogin ohjelma pystyy muuttamaan, mutta se tieto pysyy tallessa suorituskierroksesta toiseen, niin siellä instance datablogissa. Mistä se instance datablogki tulee? Niin se tulee, tämä instance datablogki syntyy automaattisesti silloin, kun se vetästään se FP-blokki, niin sinne OB-blogin sisään. Se silloin synnyttää sen ja kysyy sille nimen muun muassa, että minkä nimiseksi tämä laitetaan. Ja ottaa sille jotakin oletusarvosta nimen. Okei. Se on siis tuo statiikki, mutta ei vielä oteta sitä käyttöön, vaan tehdään esimerkiksi simppelin versio, jossa ei ole sitä kulkuaikavalvontaa. Olisiko meillä mitään tuohon statiikkiin laitettavaksi? Sitten. Tällä hetkellä ei taida olla. Meille tämmöisenä, jos me tehdään tämä ohjelma, että meillä on pelkkiä tuloja ja lähtöjä ja kenties noita in-outteja, niin meillä olisi ihan hyvin FC-blokkikin riittänyt tähän, mutta vähän varauduin siihen, että me tehdään se kulkuaikavalvonta myöskin, niin silloin tarvitaan se FB-tyyppinen blokki. Okei, sitten pitäisi ruveta miettimään tätä ohjelmaa, että mites tämä nyt sitten toimii. Ja mä oon valmiiksi nyt on tehty nämä blog-interfaceit tänne, me voidaan näitä nimiä käyttää täällä. Sitten meillä on ihan samat blogit käytettävissä kuin missä tahansakin muussa ohjelmointiympäristössä tai ohjelmointiblogissa. Ja jos mä nyt aloitan vaikka siitä, että teen, kun minulla on täällä ensin, mennään samassa järjestyksessä aina, niin pysyy vähän loogisemmalla nyt tämä homma. Auki-ohjaus. Eikä auki-ohjaus tehtäisi ensin. Ja se auki-ohjaus tässä mun blogissa tehtäisi niin, että kun tuolla kiinni auki-ohjauksessa on ykkönen, eikä olla vielä aukirajalla, niin ohjataan auki suuntaan. Ja siinä vilahti sana ja, niin mä vetäisin tältä ja-portin tänne. Ja miten sinne menikään? Eli jos meillä on tämä kiinni auki ohjaus, joka on ykkönen silloin, kun halutaan auki suuntaa. Jos se on ykkönen, eli mä täältä nyt saan valittu tuon kiinni auki ohjauksen. Mä oon nimennyt tämän kiinni auki ohjauksen tällä tavalla sen takia, että tuo ensimmäinen sana, eli tuo kiinni viittaa nollatilan ohjaukseen. Ja auki sanaa tulee seuraavana, se viittaa, että mitä niin kuin ykköstila tarkoittaa. Eli nollatilan tarkoitus ja ykköstilan tarkoitus. Nollatila ohjaa kiinni. Ykköstila ja auki. Joo, eli jos täällä on ykkönen ja me ei olla vielä aukirajalla, eli mä otan tuohon aukirajan, mutta mä sanoin, että jos ei olla vielä aukirajalla, niin mun pitää tuohon ottaa invertoitin pallukka. Eli tuo pallukka, sen vetäsen täältä tuohon kohti. Noinikkaan. Suomataanpa vähän lähemmäksi, näkyy paremmin. Eli jos tämä kiinni auki ohjaus on ykkösen, eli ohjataan auki suuntaan, eikä olla vielä auki rajalla, niin silloin ohjataan auki suuntaan tätä toimilaitetta. Shift F7 muistaakseni teki sen assignment-lohkon tänne, kyllä teki. Eli sijoitusoperaation. Ja mihinkä tämä viiään tämä andin tulos, niin sehän viiään sinne auki ohjaukseen. No niin, siinä on tehty auki ohjaus. Virtapiiri. Ja tuohon voisin kommentissa kirjoittaa tämän toiminnan, miten tämä toimii. Eli aukiohjaus on päällä, kun yksi. Aukiohjaus.
käsky eikä ohjaistuminen, muuta sen hetken päästä, kun tuota, käsky auki suuntaan on päällä ja ei olla auki rajalla. Joo, eli käsky auki suuntaan, mä vähän tuota ohjaisin viittaa vähän niin kuin tommoseen ohjauslähtöön, pistetään tänne kasvi. Niin, kiinni auki käsky. Tämä tulee sitä esimerkiksi vaikka sekvenssistä. Silloin kun se on ykkönen eikä olla aukireilla, niin tää lähtee tää blokki antaa tonne auki ohjaukseen ykköstä. Hyvin simppeli. No sitten mä laiskottelen ja otan copy paste. No elikkä vaihan nämä kiinni. Ohjaus on päällä kun käsky kiinni suuntaan. Päällä ja ei olla kiinni ajalla. Joo. Vaihtuvaa tuo automaattisesti, kun mä vähän tänne osoitteeksi oo kiinni ohjaus. Ei, eikä se näköjään, kun se huomaa, että tänne on jo kirjoitettu jotakin, niin se ei sitten vaiha tuota kommenttia. Eli äsken kun mä tein tähän tätä ensimmäisen virtapiiriä ja tuolla ei lukenut mitään, niin mä laitoin tänne tämän assignment operation, eli muistipaikan ohjaus tai määrittely lohkon. Ja nappasin sinne tuon aukiohjauksen, niin se otti tämän tagin tai muuttujan kommentin, eli tuolta sarakkeesta sen tekstin ja lätkäs sen tuon automaagisesti. Ihan hauska juttu. Mutta nyt kun mä tein sitten kopioimalla tämän seuraavan networkin, ja täällä oli sitten jo joku kommenttitieto, niin vaikka mä tähän vaihdan sitten tuon osoitteen, niin se ei sen kommenttia kopioinutkaan enää tuonne, kun se huomasi, että siellä oli jo teksti. Eli kiinni ohjauksesta on kysymys. Ja nyt tämä kiinni aika käsky, niin kun täällä on nolla, niin silloin ohjattaisiin kiinni suuntaan. Eli mun pitää tuo inverteri lätkästä tuohon nyt. Ja sitten ei me tietenkään auki rajaa, odotetaan vaan kiinni rajaa. Annikka. Tuolle, niin saa molemmat ainakin melkein näkymään yhtä aikaa. Joo. Oliko tässä muuta? Siinähän se taisi simppelimmillään olla. Hyvin simppeli ohjelma, mutta tämähän nyt tekee sen, että ajaa rajalle asti, tai pitää rajalle asti, niin tuota ohjausta päälle auki suuntaan ja kiinni suuntaan. Jos mä tulen talletan välillä, ettei tuu itku, jos tää menee tilintallin, niin mä ohjelma. Niin. Täällä on siis tämä FB-lohko nyt, ja jos mä haluan ottaa tämän käyttöön tuolla sovelluksessa, niin mä aukisen tuon OB1 esimerkiksi. Mä haluaisin vaikka tänne laittaa, se voi laittaa muuhunkin kuin OB1, ihan missä sitä haluaa käyttää. Niin mä saan otettua sen käyttöön, eli luotuu tästä yhden instanssin raahaamalla tämän FB-blokin tänne ohjelma-alueelle. Puotan sen tuohon. Tsep. Ja nyt se sitten kyselee. Se haluaa tehdä sille datablogin, koska FBlle tehdään aina datablogi. Tarvittiin sitä loppuviimeen vai ei. Mutta FB on nyt sen luotuneen sille aina tehdä se datablogi automaattisesti. Ja tähän nyt tähän kannattaa laittaa sen ohjattavan laitteen positiotunnus. Meillä on tuon DPn tuonne kuitenkin merkissä, että missä tahansa näkyy semmoinen nimi, jossa on tuo alavio DP lopussa, niin mä tiedän, se viittaa datablogiin. En ole V2200 vaan aloittanut datablogin. Voi olla joissakin laitoksilla semmoinen käytäntö, että ne käyttää pelkästään tätä positiotunnustakin, mutta mä oon tehnyt yleensä näin. Okei, eli tuommoinen datablogi tulee, se automaattinumero nyt laittaa sen näköjään numero 2. Se johtuu siitä, että mä oon tähän ohjelmaan aikaisemmin
laittanut yhden ajastimen ja se ajastin on sitten mennyt datablogiksi numero 1. Ja ok. Ja nyt tänne tuli tämän näköinen möhkäle. Samoin tuonne vasempaan reunaan niin tuli V200 dB, se näkyy nätisti siellä nyt sitten. Ja. Sitten ei muuta kuin kytkemään niitä fyysisiä tuloja ja lähtö. Aukirjatieto, mä oon valmiiksi tehnyt tänne blogiin. Ja anteeksi, tagit. Ja V200 sille on. V200 se OC, open limit, tuossa noin. Näyttäisi olevan osoitteessa 1.1, I1.1, kiinireja. Mä rupean kirjoittaa sitä V200 CL, muistaakseni V200.browseLimit. Tuliko oikein? Kyllä. Ja kiinni auki käsky, niin tämä nyt voisi tulla jostakin vaikka sekvenssistä apumuistipaikan kautta. Mulla oli muistaakseni tällekin V200 CMD taisi olla. Joo, kyllä. Veitteli yksi auki käsky. Ja fyysiset lähdöt, niin V200.auki, eli open, ja onpahan sen tuli, että tällä lainausmäki tuolla alakuisena, ja kyllä. Sillä oli näköjään varannut osoitteen Q1.1. Ja kiinni ohjaus, niin V200.close command. Ja siinäpä se nyt olisi tämä yksi venttiili. Ja sitten kun mä haluan tehdä useampia venttiiliohjauksia, niin ei muuta kuin raahaan tämän FP1 taas, eli MGVFP tänne seuraavaan virtapiiriin, tai ehkä se voisi olla samassakin virtapiirissä, mutta mä nyt laitan eri virtapiiriin, ja tämä tulee olemaan V201 dB, näköjään numero 3 tästä. Ja taas sitten aukiraja, niin tulee olemaan V-201 tällä kertaa piste CL. Oli V-200, hetkinen, OL piti olla eikä CL. Täällä siis tällä edellisessä instanssissa oli V-200.OL. Nyt mulla on tässä V-201.OL, eli eri fyysinen tulo. Kinra ja sitten se V201.cl. Tässä tulee olemaan V200.cmd. Kyllä. Aukiohjaus. Taas pistetään V200. Kyllä tuli virhe, tuo pitää olla 201. Ja otetaan samasta paikkaa. Voitaisiin kyllä ottaa samastakin paikkaa, ei se mitään. Me voitaisiin samasta käskystä ottaa tuo kiinni auki ohjauskin, jos se olisi niin speksattu, mutta mulla nyt ei ollut niin speksattu. V201.open command. Sitten V201.close command. Tätä en ja enoa mä en ole sitten käyttänyt mihinkään, niin ne saa olla noin niin kuin ne on. Ja en nyt sitä kolmatta venttiiliä tähän tee. Samalla tavalla kuitenkin lisätä, jos halutaan sitä kokeillaanpa simuloida sitten, miten tämä toimii. Eli vetäisitään tuonne logiikkaan. Ja se simulaattori ainakin yrittää käynnistyä. Katsotaan, miten se käy. Joo, kääntää. Sukset tuli käännöksestä. Täällä on näitä keltaisia mudotuskolmioita. Ne liittyy siihen, että en ole mitään suojausta määritellyt tälle projektille. Eli en ole mitään salasanaa määritellyt, joka tarkoittaisi, että ennen kuin pystyttäisiin laittamaan uusi versio ohjelmasta. Ja otetaan sitten tuo toinen
näkymä. Projekti tänne, että oli tämä FB-esimerkki, niin pistetään samalla nimellä tännekin. Kovasti raksuttaa. Se lattaa vielä erikseen. Sovelluksen tänne. Laitteesta konfiguraatio meni ensin ja sen jälkeen näet sovellus ja nyt se on sitten valmis. Kyllä. Joo. Ja otetaan nämä Simtable auki ja lataas taas kaikki tagit. Mä en olisi kyllä tarvinnut näin paljon. Otetaan tuolta pois ne mitä nyt tämän suhteen tarvita. Ei tarvita, jos minun voi tässä tietenkin yksi kerrallaankin. Noin ikkaan. Joo. Siinäpä näkyy ne. Sitten otetaan ohjelma täältä näkyviin, eli OB1 main, se on tuosta tuo. Ja otetaan se tuolta kahleista. Tästä tänne vähän isommaksi. Pistetään silmälasit päähän, niin nähdään miten täällä menee tämä homma. Nyt sillä on semmoinen tilanne, että tuo kiinni auki käsky on nollana, eli se on käsky, että menepäs kiinni, mutta ei ollakaan kiinni realla vielä. Se on falseni. Nytpäs käyn laittamassa tuon kiinni rajan päälle, kun löydän sen täällä. Eli tämä on kumpikasventtili tämä nyt on tämä. Onko hetkinen? Tämä ei ole kyllä nyt se. Tämä on MGVFP1, en mä tuota halunnut katsoa. Otetaan silmälasit pois päältä. Pistetään tämä kiinni ja tuolta otetaan tuo meini näkyviin. No niin, ja sitten otetaan se kahleista irti ja nyt tähän pistetään silmälasit päälle. Okei. Okay. Ja meillä on tämä on tämä 201 venttili ja tuolla on tuo 200 venttili. Mä päivät zoomaan pikkusen, että saa molemmat näkyviä yhtä aikaa. No, tuostapa nyt näkyy. Ja tällä nyt näkyy semmoinen tilanne, että kaikki rajatiedot on nyt falsena, kun mä en ole niitä mitenkään tänne laittanut. Oikeastihan ne siellä käyvässä laitoksessa niiden venttelit olisi omalla kummalla rajalla, eli sanotaanpa vaikka, että ne olisi kiinni rajalla, close limit, pistän tuolta tuon biti ykköseksi, se meni kiinni rajalle, joo, ja sitten tuolla ykkönen kanssa mä pistän senkin kiinni rajalle. Joo, niin nyt tämän 200 venttiilin auki ja kiinni ohjaus on pois päältä ja samoin 201 venttiilin auki ja kiinni ohjaukset molemmat on pois päältä.
Ja täällä taas näkyy, että mulla on tämä 200 venttiili, niin se ei ole auki rajalla, tuolla false. Ja se on kiinni rajalla, eli tuolla näkyy true. Tässä on vähän zoomata kuitenkin isommaksi, ei tuo muuten oikein erottu. Otetaan oikein tuo 200 venttiili tähän tarkkailualle, niin nähdään se pikkasen paremmin. Tuota vetäisin vähän tuonne. Joo, eli ei ole aukirajalla, mutta ollaan kiinnirajalla, niin silloin kumpikaan ohjaus ei ole, koska meillä tämä kiinni auki käsky on nollana, eli halutaan se venttiili kiinni. No nyt jos mä tästä muutan tämän piti niin ykköseksi, eli haluttaisikin avata se venttiili, modified one, tuo meni trueks, niin se lähti heti ajamaan auki suuntaan tuota venttiili, jolloin mä tein semmoisen tempun, että mä tuon 200 venttiilin ensin poistan tuolta kiinnirajalta, noinikkaa, ja sitten mä tuon aukirajalle, niin se pitäisi lopettaa tuo aukiohjaus. Niinhän se teki. Ja sitten mä avaan täältä tuon nollaksi, niin se lähtee ajamaan kiinni suuntaan. Ensin poistutaan aukirajalta ja sitten tullaan kiinnirajalle. Kyllä se näyttäisi toimivan. No, toimiiko tämä toinen venttiili? Ja toimiiko tämä ennen kaikkea riippumattomasti? Jos mä jätän tämän zoomaan pikkusen pienemmäksi, että mä saan näkyviin kaikki nämä signaalit täällä ja täältä lähden nuo ohjaussignaalit. Tämä on nyt kiinni rajalla, tämä kakkosventtiili. Käsky on kiinni suuntaan. Jos mä pistän käskyn tälle venttiilille, niin menepäs auki. Pistän tuon ykköseksi tuon ohjauksen, niin tuo lähtö meni ykköseksi, mutta täällä ei tapahtunut mitään, että nämä toimii aivan niin kuin edellisinä nämä ohjelmat, vaikka ne on samalla blokilla tehty. Eli se lähti ajamaan auki suuntaan, jota mä poistan tuon ykkösventtiili kiinni rajalta. Täällä ei edelleenkään tapahdu mitään, tämä on edelleenkin kiinni rajalla. Tämä taas poistui kiinni rajalta. Ja sitten tullaan ulkorajalle, niin se aukiohjaus meni pois päältä. Eli toimivat täysin itsenäisesti erillään nämä venttiilit ja toteuttaa sitten kuitenkin täsmälleen saman toiminnan sillä blokilla. Toisin sanottuna nämä blokit on ihan samanlaisia blokkeja toiminnaltaan, kun on nämä herra tai rouva Siemensin itse tekemät blokit, jotka teillä täällä on, jotkut ajastimet tai muut toimilohkot. Nämä on muuten ihan vastaavia, paitsi että te ette pääse itse niin värkkäämään näiden sisuskaluja. Kun taas ne blogit, mitä te olette itse tehneet, niin tehän pääsette niitä värkkäämään itse hyvinkin, että miten ne toimii. Ja tämä on niin tämä perustapa, miten tuommoinen oma function blokki tehdään. Ja ei vielä käytetty niitä staattisia muuttujia. Käytetään sitä staattista muuttuja sitten, kun tehdään se aikavalvonta, mutta tehdään siitä eri sessio sitten siitä esimerkiksi.